tässä Skannatalossa mä halusin haastaa itseäni vahvojen värien käyttöön, mutta niin, että lopputulos on pehmeä, rikas, kodikas, ei tippaakaan semmoinen hyökkäävä. Ja silti väripaletti on uskomattoman runsas. Se ei pelkästään muodostu maalatuista väripinnoista, vaan siellä on yhtä lailla sitä pähkinäpuuta, linolomin omaa väriä, laattojen omaa väriä, tummutettua metallia, joka on vähän elävä pinta, ja jotka yhdessä muodostavat tasapainoisen kokonaisuuden. Värien kanssa kannattaa musta leikkiä, niitä kannattaa kokeilla, niitä kannattaa testata. Tässä mä oon tietenkin vienyt ne valtavan isoihin pintoihin, valtavan isoihin kokonaisuuksiin, mutta se voi aloittaa ihan pienistä palapeleistä niin, että kun näkee, miten värit reagoi toisiinsa, mitkä sytyttää uuteen eloon, mitkä puhdistavat toisia värejä, mitkä taas sammuttavat tai tekee tilasta tukkoisen. Ja monta kertaa hyvin pienistäkin nyansseista kysymys sitten, millä sitä hioo. Tämä tila ei myöskään saa pelästyä niistä arjen esineistä, joita täällä on. Vaan oikeastaan pitää parantua niistä kupeista ja leluista, kirjoista, kaikesta mitä siinä ympärillä on. Hyvä tila kestää sen